isolla. Kohta Vätsärissä. Meillä on jalassa viihtimet ja selän takana kuljettimet. Ja tätä on odotettu. Toistaiseksi ensimmäiset 15 minsaa reissusta näyttää aika kivalta. Mitä sä teet? Koitetaan täyttää pullo. Okay. Ruotsalainen eräjorma nimeltä Schröder on kirjoittanut upeita kirjoja, suosittelen lukemaan, ja sieltä löytyy tämmönen kitka, mitä en ollut kyllä missään muualla vielä nähnyt enkä kuullut. Kokeillaan. Ei pullon täyttä. Joo, vaatii vähän opettelua. Kato. Se toimii. No, se on tää. Jumalautanen, kyllä se vanha kansa tietää. Suoraan vaan, hyvä. Mahtavasti meni. Ilman tätä rekeä hiihtäminen on kyllä niin pirun siis. Tää on ihan täydellistä tää on. Olisi sellainen villi idea, että jos laitettaisiin tuohon harjun päälle. Siinä on semmonen juston tieltä mentävä kohta. Siinä mäen päällä olisi varmaa, että se on tukevalla maalla eikä kivikossa. Laitetaan sen. Mä käyn tekemään pikku face-sittingiä, että Face-sitting. Mitä sanoin? Olisiko kahvia alla? Mennään tonne päin. Se tehdään. Tosta alas ja sit mäki ylös ja ollaan perillä. I go. Woo! Se jyrkkä mäki. Ois pitänyt ottaa kuiva paita messiin. Elämä on täydellistä tällä. Ota herpyn vettä. Oho. Siinähän se on. Se irtosi ihan tossa. No niin se on irti. No, se persketti minua kiusasi. Tukkaka sai kalaa. No Pirja sai ensimmäisen raudun. Hei, me laita heti uudestaan järveen, jos sillä vielä on. Juppi tempoo kalaa siellä. Korppi tuli esittämään pyynnön, että jättäkää suolet kiinni. Niin se vaan sen kalan haistaa tuo korppi. Mikä sieltä tuli? Katso
Kato. Semmonen. Kato mitä iso. No on, se on päivän iso. Vitsi mikä muikkeli. Pitäisikö meidän lähteä? Nyt on hyvä. Pitäis Onks sun puukko siinä? jaksaa syödäkin nämä kalat. Alhaalta lukee ensimmäinen Matti ja 3 muuta Pirjan. Tiedätkö, tuossa raudussahan on semmonen, että sehän tuollainen pikkuinen rautu, niin se on oikein hyvän makuinen, mutta sitten kun se on vähän isompi, niin se on vähän semmonen puiseva makuinen, että se ei ole niin hyvä enää. Tiedätkö mitä? Mitä? Ei kiinnosta. 3 minua, 1 sinua. Mutta koska olen antelias, niin totta kai yhdessä jaamme isot ja pienet rahat. No siellä on Matin semmonen yksi tosi pikkuinen rautu ja sitten Pirjo 3 isoa. Tässä minun pikkuinen ei ole tuolla ollenkaan, kun se meni suolakalaksi. Aamiaiseksi tilaisin munakkaan ja turttakahvia ja jos vasta puristettua appelsiinimehua saisi. No miepä käyn poimimassa ne appelsiinit tosta ensimmäisenä jo. Kananmunaa saa valmiina puuterina kaupasta nykyään. Se on kätevää se. Mitäs täällä tapahtuu? Siellä on pörröinen sisus. Iltapäivätunnelma. Niin, tää muki, onks me en muistanut kertoa tästä mukista? Se on ikänäni en ole hiihtokilpailussa edes alpakkalusikkaa voittanut, mutta kerran sitten Suomen mestaruustasolla niin voitin tuommoisen. Ja mä olin muki. Mitä? Ja kangas kanssa. No kangas kanssa. Pikkusen tuossa aamuyöllä ajattelin, että nyt on kylmä. Ja vähän oli ehkä vilu. Ihan pienen hetken, mutta sitten siitä meni ohi. Ja täällä me heräsin siihen, kun joku napsahteli täällä teltassa. Me luulen, että tuolla meni joku neste meni jäähän ja se... Mulla oli varpaita kadaltanut yhtään. Oli hyvän nämä huopikkaat ja toi toppistola. Oli tosi lämpimät. Mitäs siellä lupailitkaan meille tänään? Puuroa. Mannermaiseksi aamiaiseksi, joka katetaan kannelle 2. Puuroa. Leipää. Kahvia. Roisantää. Ai niin, roisantää. Ja täältä perhonen kuoriut. Reikiä tuolla ylhäällä. Tossa kato iso. Joo, sinne on tullut iso nyt tuonne. Niitähän tulee aina tähän telttaan. Niitä on aina tullut ja niitä on aina tuleva. Eli tämän teltan kanssa ollaan hyvinkin pitty siihen, että
laitetaan noita paikkoja sitten, tommosia mustia lappuja tänne vaan joka paikkaan sitä mukaan kun reikiä tulee. Lopulta sitten vihreä telttakangas on korvaantunut täysin mustilla paikoilla joskus aina vuoden kuluttua. Mulla on niin punainen nenä, että tää näyttää viikon Kanarian reissulla enemmän kuin viikon tissutellut Kanarialla Niin, nenää punaisena. Tässä All Inclusive hotellissahan on local soft drinks kuuluu hinta. Poskipäät Eli semmonen. hangesta sulatettu vesi. Kyllä. Näköjään siitäkin tulee pääsärky aamuksi. Eli liian vähän juonut varmaankin. Kyllä. Mikä on suunnitelma? Tämän päivän suunnitelma hiihdellä, pilkkiä ja käydä tekemään semmonen pikku maisemakierros yhden mäen päällä. Sieltä se tempo. No se on pikkurautu. Pikkurautu, mutta menee. Näyttää nimittäin ihan kivalta. Katohan taakse. Tultiin katsoa tähän maisemia ja suuri halu oli sille, että saadaan laskea toi suksilla alas täältä mäen päältä. Täällä on aika rouheita lunta ja varvikko paistaa täällä ihan mäen lailla, että täällä ei oikein metsäsuksi tähän ei kantti pidä. Tuossa alempana on ihanan pehmeätä lunta. Mitäs meiltä Piri on tästä tilanteesta? Mitä sanottomaksi? Mä oon niin onnellinen. No, tuo on nyt varmaan about hurjinta laskua, mitä minä olen elämässäni tehnyt. Eino Pallaksella on 8-vuotiaana tullut muna-asennossa ylhäältä puoleen väliin ja siihen se sitten loppui se meno. Se oli varmaan merkitsevä hetki siinä, että minusta ei tullut laskettelija. Nyt ei pysty pysähtymään. Pakko mennä. Vähän jotain roskia tossa matkalla. Tuosta välistä. Yes. Nyt tulee komeasti äskeisestä pyllähdyksestä voimaantuneen. Hyvä! Syvempi kyykky! Niin, sitten keitahintiin. En osannut toimia näiden suksenkaan, niin menisi tähän sormen. Ei sehän näissä just on, kun ei ole mitään toimintamahdollisuuksia. Että se on mentävä mihin päin ne osoittaa. Tänään on Piron nimipäivä. Onko? No ei varmaan ole, mutta voisi olla, koska on ollut niin kiva päivä. No? Niin minä haluan antaa sinulle tämmösen munan. Ihanaa. Tämä hyvää pääsiäistä. Kiitos. Joka on joskus lähiaikoina. Tästä hyvästä napasti sinulle lettuja. No niin, koska päivä oli merkittävässä määrin upea, niin Leppänen kaivoi tuolta ruokakassinsa kätköstä vähän valkoviiniä. Ja projektin nimi on Letut ja osaan lettuihin laitetaan tänään onkin tuo rautua. On tuolla myös hillopurkki ilmeisesti niihin peruslettuihin sitten. Päätellistä. No on täällä kiva taas täällä.
tekokalloon. Siinä on ystävämme korppi, jolle jätettiin viimeksi tuohon vähän pikkusen eväitä, niin veret ei ole kelvannut, mutta kaikki muu on viety. Silloin kun istuttiin tässä, niin se kävi se korppi tuossa taivaalla lentelemässä ja teki semmosia voltteja. Ja aina kun teki voltin, niin sanoi hassun äänen. Se oli selkeä pyyntö, että saakaa kalaa ja jättäkää hänelle eväitä. Koitetaanhan nyt, jos tästä saataisiin lisää syötävää korppia. Mitä sinä nyt taas menit tekemään? Ja minulla on hiljasta. Tää päivä toistuu samanlaisena täällä tänään tikalla. Noniin. Sainpas minäkin. Yksi veijari vei tossa ja katkas siiman vei ton tapsin tosta pilkistä, mutta tääpä otti. Rautulammelta pari kalaa mukaan ja vaikka keli näyttää kivalta, niin ei tuulikaan ei ole kovin kova, mutta se on juuri riittävän kova siihen, että täällä on äänettävän kyllä. Nyt lähdetään lämpimimpiin maastoihin. Kala tuli ja koko ajan nyki. En saanut vaan taaskaan ylös asti. Ihanaa alamäki tuolta Rautajärviltä tähän meidän tukikohtaan. Tukikohta laitettiin tämmöiselle pikku harjulle ja suota tolla puolella ja suota tolla puolella. Ei että miten kiva paikka. Ja nyt käydään tekee rautukeittoa. Pikkasen nilkkoja tärisyttää, kun sen verran paljon jännittää, mutta niin. Aika hauska. Aika hauska. Sitä tullaan alas. Nostahan suksen pohjaa ja tehdään pieni kalustoesittely. Saatko sen verran sitä ylös, että näkyy se? Jos se. Tuossa näkyy tämän mäen nousun ja laskun salaisuus. Karva pohja. Ei jalka taivu enää. Varpaat alas. Noin. Melkein se iltikäännös. Oho. Nyt tulee hyvää matsku. Nää villahousut. Nää peittää. Kankut kuin kankut. Ne peittää koko planeetan. Siitä se ilmasto lämpenee. Totta, se on noitten villahousujen vika tää ilmasto. Tää on niinku masterpöksy. Parasta mitä retkeilyssä on ollut. Kunnon villapöksyt. Sanon minä. Vikaa kokonaisen päivän aamua.
ulkona sataa lunta, keli on muuttunut. Ja muutenkin kun tässä alkaa olla jo tavoitteet saavutettu, niin ajateltiin, että pidetään vähän rokulipäivää, syödään ruokakassia kevyemmäksi, että jaksetaan huomenna hiihtää sitten tonne sivistyksen pariin. Tultiin katsoa mäen päälle vähän säätiedotusta ja toteamaan, että lumisade loppuu tuossa parin tunnin päästä ja sitten taas alkaa aurinko pilkottelemaan. Tossa näyttää aika jyrkältä rinteeltä. Katsotaan miten siitä mennään. Tosta. Ui saatana. Huhuu. Se oli hauska. Vaan menee sinne sisään. Siis pannutit niin? Niin. Ai. Mä ajattelin, että mä pääsen sen tälleen kivasti yli. Niin. Sukset uppas sisään ja siihen loppumaan vauhti. Tällä kelillä on vähän vaikeaa kumpuja arvioida, minkä kokoisia ne on. Mie tulin tosta, aika jyrkkä oli, mutta siitä löytyi semmonen tosi vapaa kaista. Pystyi tulee niinku aika suoraan alas. Mutta oli kyllä kiva. On se aina yhtä hauska. Ai vitsi. Entäs tämä sitten? Mäntyvanhus. Siinä on kyllä jytky. Riittäisikö kahden käden ympäri? Ehkä just ei ehkä välttämättä. Hyvä sinä. Nyt on se viimeinen sentti. Noin. Ihan mielettömän iso Ahven. Loistavaa. Typpi on kyllä ihan ensiluokkainen pilkkiä. On se komea kyrmyniska. Miten otti? Pomputin koko ajan. Koko ajan pomputin. Minulla on nyt semmonen tilanne, että tämä reissun pilkkimiset on pilkitty. Onko? Ei mitään elämää. Kiitos kun toi mahtava saaliini ahkiolla. 5 kiloinen ahki. No ainakin 5 kiloinen. Fileetkin on pelkästään jo useamman kilon. Niin, on se. Vähän pistää tänne. Tiskivettä oli juomassa siitä, kun on niin ensin syöty. Se on laittanut vettä siihen, että se saa astian puhtaaksi, sitten se juo sitä tiskivettä siihen. että tää ei niin moni saavuta tätä tilaa elämässä. Täällä ollaan Vaaran laella. Vikavarsinaista iltaa vietetään ja tultiin vielä juhlistamaan tätä hetkeä ja retkeä tänne mäen päälle. Kerropas vähän Pirjo tästä kalansaalistuksesta. No mä en nyt ymmärrä, että miten vaikea se on, kun laittaa vaan pilkin veteen ja sitten se rupeaa nykimään ja sitten nostaa silloin tällöin kalaa ylös, jos saa narrattua. Mutta tässähän oli se, kun me kotoa lähdettiin, niin me jo siellä tein ne valinnat, että millä me pilki. Ja en ole niinku vaihtanut missään vaiheessa. Samalla ongella on onkinut ja joka järveltä. Ahvenet ja raudat ja kaikki. Niin. Harjusta ei saatu, vaikka sitä tuossa meidän kotijärvessä pitäisi kaiken järjen mukaan olla ja paljon. Se ei nyt ollut saatavilla. Niin kyllä 2 asiaa me on täällä tehty. On kalastettu ja laskettu mäkeä. Se on niinku, ne on ensisijaisesti ja sitten toissijaisesti niin ollaan pyöritetty huushollia tuossa kotateltassa. Millään muodoin ei ole kyse kevyt retkeilystä, vaan enemmänkin mukavuusretkeilystä. Paljon on kaikkea mukana. Isoja täysiä sinappituupeja ja hillopurkkeja. Ja... Joo. Ja
Se pitää kyllä sanoa myös, että meillä ehkä tiimi hioutunut tämmöiseen retkeilyyn, että menee ihan nykyään jo puhumattakin. Huomenna hiihetään aamulla aikaisin aloittain niin takaisin autolle ja jännitetään, että miten toi tämänpäiväinen lumisade on meidän ladut ja jäljet ja kelkanjäljet peittänyt. Onko matka helppoa vai ei? Hei, kippis. Unohtamaton reissu. No on ollut kyllä. Once in a lifetime. Kyllä. Anna mennä. Se on mahtava. Se on niinku konttialus.